tässä ihmetellyt tuota ruuvipolitiikkaa noista kaupoissa, kun sitten kun mennään erikoisliikkeeseen, ruuviliikkeeseen, tilanne on toinen, mutta näissä muualla, niin aika kattava valikoima jossain paikoissa, niin kuin Ropihuissa ja esimerkiksi täällä Haminassa, niin on noita tavallisia ruuveja, mutta ruostumattomia on aika huonosti. Ja en oikein ymmärrä, hintapolitiikka on nykyään jo semmoinen, että ei nyt niin kauhean kalliita enää ole. On siellä nyt näköjään rakennustarvikepuolelle, niin puuruuveja ja muita rupeaa olemaan sille aika yleisesti, mutta näitä pikkuruuveja ei kyllä tosiaan, niin minä en ainakaan enää 2000-luvulla juurikaan käyttänyt muita kuin hapokestäviä ja ruostumattomia. Nämä on kaikki, mitä tuossakin laatikossa on tuossa takana, niin ruuvit ja prikat on kyllä purettu kaikki noista tukiasemalaitteista sun muuta. Täällä on sitten A2 mutteria. Sitä on joutunut ostamaan, kun mutteria on aika vähän yleensä noissa laitteissa, kun on jenka, niin kuin minäkin teen yleensä itselleni. Vehkeet nimiä jenkaa väännän, enkä käytä muttereita juurikaan, jos ei ole pakko. Semmonen, että en ymmärrä noita sinkittyjen ruuvien käyttöä. Ne kuitenkin ruostuu, jos ne joutuu tuonne ulos laittamaan. Ja muutenkin tuon alumiinin kanssa tämä menee oikein hyvin. Ja ne on kauniita ja kiiltäviä. Havonkestävät ja ruostumattomat. Viimeisiä jengan vääntöjä. Tässä kotelossa, kun saadaan vähän näistä hemmetin peltiruuveista eroon, niin takaseinään vielä jäi tähän asennusvaiheeseen, jäi vielä noin peltiruuvi. Minä koen noita kertakäyttöruuveja halua käyttää. Tässä kun otetaan alumiinia niin pitkälti, niin tässä saa kunnon pidonkin näihin kierteisiin. Se on eri asia, jos on jotkut ohut alumiini, niin siinä tarvitsisi vasta mutteri niitä taikka joku kierre. Vahvike, niin tai sitten mutteri toisella puolella. En tiedä mikä siinä on, että tiedän kuitenkin entuudestaan sen, että joudun aukaseen näitä omatekoisia laitteita erilaisia virityksiä varten ja sitten rupeaa harmittaa, kun mennään siihen perinteiseen suomalaiseen tyyliin, että sitten täytyy vaihtaa isompaan ruuviin, kun peltiruuvista jengat loppuu. Niin se ei oikein ole miellyttävää. Pistoyksikkö on nyt sitten valmis peltiensä puolesta lukuun ottamatta liitinreiityksiä ja noiden sisäkalujen kiinnitysreiityksiä ja sitten etulevyn, mitä tähän nyt sitten tuleekin vielä, noihin tulee sitten nuo kiinnitysruuvijutut. Millä se tuohon kehikkoon kiinni. Sitten etulevyn maalaus, kunhan nämä pellit vielä tästä putsataan täällä, kun on käytetty vähän vanhaa levyä. Täällä on jotain vähän pientä likaa, niin sen jälkeen sitten siitä vaan siirrytään seuraavaan työhön täällä verstaalla. Leikkelin tähän ja taivuttelin tähän syntikkayksikköön tulevat tämmöiset kiinnityskulmat kumpaankin päähän. Vähän tällaista tinattua. Otetaan luultavasti kupari tai muuta peltiä. Tässä on sitä tukiasemien. Lienee varmaan ihan NMT-450 tukiasemia ja tämmöisiä suojapeltejä. Niin näistä on hyvä tehdä kaiken näköistä. Niin täytyy nyt käydä vaan tuolla elektroniikkapuolella juottamassa ne, että saa ne kiinni sitten. Tulisi jotakuinkin tänne juotettavaksi kiinni ja saa sitten tuosta ruuvella vetää kiinni tuonne purtiloon. Ei kun piirretään sinne sitten nuo paikat. Aika jämpti tää on, kun tämä kulma on samaa liittymättä, että katsoo, että ne mahtuu vähän pientä rakoa piepa etu- ja takalevyyn. Niin sitten vaan siihen reijät ja tuo kiinni. Täytyy mennä ruuveilla ja muttereilla tässä tapauksessa. Tämä sovitinpurkin kiinnitysreijitys on hyvä tehdä tällä kunnon tasa tai kansi. Niin siitä vaan piirtelee tuohon
Voisi olla ihan varmaan tässä. Ei vähän keskeltä taaksepäin. Niin. Se kuin mahdollisuus käyttää jenkaa tuossa. Tämä onkin ohut levy, niin kun tämä tulee neljällä ruuvilla kiinni, niin eikä ne ole mitenkään kovilla, niin tämä varmasti tulee tässä ihan hyvin pitämään. Pitäisi hahmotella sinne peräseinään tulevat liittimen paikat ja regulaattori. Siinä on nyt takalevyn reiitys sitten. Se on paljon mukavampi tuo jyrsin, kun sillä tulee. Sillä tulee kyllä aina siistimpi jälki kuin viilalla, vaikka kun käy yrittäisi.